Hei, tervetuloa Hietsun paviljongin kirjallissalonkiin. Nimeni on Markku Koivus, olen Hietsun paviljongin toiminnanjohtaja. Tarkoitus oli jatkaa koronan jälkeen näitä salonkeja yleisötilaisuuksia, mutta edelleen koronan takia meillä on hyvin rajallinen yleisö. Keskustelua on kuitenkin mahdollista seurata myös omalta YouTube-kanavaltamme, jossa on paljon muutakin Hietsun ohjelmaa. Kannattaa seurata kanavaa. Tänään meillä on aiheena kirjallisuus ja elävä ja vieraana Riikka Pelo. Tervetuloa Hietsuun, Riikka. Kiitos paljon kutsusta. Kiva olla täällä keskustelemassa. Kiitos, Riikka, tulosta. Ja Riikka, olet kirjailija ja tällä hetkellä myös taideyliopiston kirjoittamisen maisteriohjelmassa opettava professori. Kirjallisuuden lisäksi olet kiinnostunut myös elokuvasta ja mediataiteesta, ja kirjallisuustieteen opintojen jälkeen siirryt Aalto-yliopiston Medialappiin, josta valmistuit taiteen maisteriksi ja aloit sitten sinne tekemään väitöskirjaa. Onko väitöskirja vielä ohjelmassa ja mikä sen aihe on? No itse asiassa mä tein siitä vielä yhden loikkauksen Medialavista elokuvataiteen laitokselle ja väitöskirjaa on tehnyt siellä ja se viimeksi on käsitellyt rytmisen käsikirjoittamisen metodia. Sen perustana on ollut Hölderlinin huomio tragedian teoriasta ja kesuurasta, katkoksesta, vastarytmisestä katkoksesta. Mutta se on oikeastaan ollut nyt tauolla aika monta vuotta, että kyllä mä taas tässä pohdiskelen, että palaan rytmikysymysten äärelle nyt sitten taas oppineempana ja viisaampana tuolta taiteellisen käytännön kautta. Se on siis taiteellisen tutkimuksen väitöskirja, eli tärkeässä roolissahan siinä on se taiteellinen työ myöskin ja taiteellisesta työstä syntyvät kysymykset, mutta tokihan mä oon keskittynyt tuohon proosaan viime vuosina, en niinkään elokuvakäsikirjoittamisen kysymyksiin ja ehkä vähän salaa tehnyt sitä, toteuttanut sit niitä rytmisen kirjoittamisen metodeja niin nimenomaan siellä proosan puolellakin. Nämä lomittuu toisiinsa. Katsotaan, minkälainen lopputulos siitä sitten joku päivä tulee noin väitöskirjan kannalta. No niin, odotetaan sitä mielenkiinnolla. Mutta olet toiminut myös Nuoren Voiman liitossa, jonka itse asiassa erilaisista juhlista minäkin sinut muistan ja ollaan tuttuja. Olet pitkään liiton puheenjohtajana edelleenkin kai Nuoren Voiman säätiön puheenjohtajana. No olen tuore puheenjohtaja. Tuore säätiö. Säätiössä, että me kaikki niin kuin eläköidytään vissiin vanhan puheenjohtajat aina pikkuhiljaa sitten sille puolelle. Päättämään rahoista. No näin juuri, joo. Seuraa nyt Peter Miklitsiä siinä. Peterhän on kanssa, oli aika pitkän linjan nuori voimalainen, mutta vapautettiin juuri tästä. Tämä siirtyy nyt niin kuin emerituspuolelle vielä. Mutta mennään itse kirjailijan uraasi. Eli esikoisteoksessa Taivaankantaja ilmestyi 2006 ja kuvasi tytön elämää uskonnollisessa kielessä. Ja lopussa itse ruumiillistunut Jumalan sana ihmisen poikin saapui kai paikalle. Ja teos sai Tiiliskivi-palkinnon, jonka tarkoitus on nostaa esiin laadukkaita teoksia, jotka eivät tule saaneet ansaitsemansa huomiota mediassa. Seuraava romaanisi vuonna 2013 ilmestynyt Jokapäiväinen elämämme täällä saikin sitten huomattavasti huomiota mediassa, sillä se voitti Finlandia-palkinnon. Kiitelty teos on loistavalla kielellä kirjoitettu traagisen kaunis kertomus runoisen kielen intohimoisesti suhtautuneen venäläisen runoilija Marina Svetaevan ja tämän tyttären Ariandra Efronin elämästä. Mutta tänään on tarkoitus puhua viimeisemmästä teoksestasi, eli viime vuonna ilmestyneestä Kaikki elävä-kirjasta, joka taas on hyvin erilainen teos, sekä sisällöltään että ilmaisultaan. Kun mä kysyin sua tähän kirjallisuussalonkiin, niin mä kysyin todella idioottimaisesti, että olisiko sulla jotain uutta tulossa, ihan kuin kirjoittaisit vuosittain tällaisia kirjoja, etkä keskimäärin 6 vuoden huolellisena projekteina. Sanoit kuitenkin, että tulisit mielellään puhumaan juuri Kaikki elävät -kirjasta, joka on jäänyt huomattavasti edellistä teosta vähemmälle huomiolle. No, Finlandia voittajat saavat tietenkin aina enemmän huomiota, mutta Kaikki elävä on myöskin hyvin erilainen teos ja ehkä medialle vähän vaikeampi teos. Voisi sanoa, että Jokapäiväinen elämä pelasi vähän enemmän ikään kuin varman päälle. Se oli tietyllä tavalla nautinnollisen, soljuvalla ja upealla kielellä kirjoitettu traagisen kaunis todellisiin kohtaloihin perustuva tarina äidistä ja tyttäristä ja näiden erilaisista suhteista kieleen. Eräänlainen kirjallisen virtuositeetin taidonnäyte, jossa ikään kuin näytit kykysi kirjoittaa ja jostain tältä voi helppo antaa täydet pisteet. Tähän on loistava kirjoitus. Mutta Kaikki elävä on tietyllä tavalla huomattavasti kokeellisempi ja voitaisiinko sanoa enemmän vaaran kuin varman päällä liikkuva teos, jossa liikutaan kielen rajoilla ja kielellistä kykyä enemmän kyvyttömyydessä kieleen. Itsekin olet ikään kuin osaksi luopunut suverenista kielenkäyttäjän asemasta, aivan kuin Finlandia voittaja olisi taas menettänyt kyvyn kirjoittaa ja hakisit sitä uudestaan koko ajan. Ja myös henkilöt, joita ja joiden kieltä kuvaat, eivät ole kuuluisia runoilijoita, vaan vittuuks väliin vitaalisia teinejä,
kielen menettänyt arpeutunut pakolainen ja elämän kieltä koomassa makavan tyttärensä takaa etsivä kuolleiden kielten tutkija äiti. Mutta kirjan kokonaisteema on kuitenkin kieli itsessään, kielin ja elävän suhde ja lopulta erällä lailla paljaan elämän itsensä lunastuksen tuova kaikki elämän kieli. Sä oot, Riikka, itse korostanut kirjan teoreettisia esilatauksia ja kirjan taustalta voi lukea useita mannermaisen filosofian pohdintoja kielestä, varsinkin sen rajoista. Etenkin näkyy jollakin tavalla italialaisfilosofi Giorgio Agambenin ajatuksia. Eksplisiittisesti nostat esiin Agambenin ajattelun luoman käsitteellisen hahmon homo sacerin, pyhän ihmisen, jonka pyhyys koostuu juuri tämän olemassaolosta vailla kielen tai lain suojaa, elävänä, jota ei voida uhrata, mutta joka voi tappaa tekemättä itsemurhaa. Mutta jotta mä itse en ala innostua tässä luennoimaan aiheesta, jota olen itsekin käsitellyt, niin annetaan puheenvuoro takaisin Riikalle. Ja en aionnut kysyä sinulta kirjailijan elämästä, kuten yleensä kirjallisuusastelussa tehdään. Pyydän anteeksi kaikilta katsojilta, jos odotatte tällaista, ei puhuta siitä, mitä Riikka söi tänään ja minne hän on menossa lenkkeilemään huomenna mennä ja niin edespäin. Vaan sen sijaan mennään suoraan itse asiaan ja haluan kysyä suhteestasi kirjoittajana kieleen ja siitä, minkälaisesta kielen kokemuksesta tämä teoksesi lähti ja minkälaisen kokemuksen kielestä ja elävästä olet siinä halunnut ilmaista. Joo, iso kysymys ja tärkeä kysymys mulle, ehkä kaikkein keskeisin kysymys. Mä ehkä voisin vastata vähän peruuttamalla taaksepäin vielä tuonne jokapäiväisen elämän, ehkä jopa taivaankantajankin puolelle, että mulle itselleni noin molemmat aikaisemmatkin teokset on ollut tavallaan kokeellisia romaaneja ja pyrkimystä mennä jonnekin kielen rajoille ja kohti jotakin tavallaan mahdottomuutta ja ehkä semmoista niin, alueita, jossa kieli jollakin tavalla loppuu, jossa tulee nykkyys sanomaton vastaan, niin mulle se tässä jokapäiväisessä elämässä oli myöskin se niin kuin hirveän iso teema mennä kohti sellaisia täysin sanottamattomia asioita näiden mun henkilöiden niin kuin traagisessa elämässä ja sellaisissa asioissa, jotka eivät koskaan tulleet kielen, eivät edes runouden piirin välttämättä, ja mennä kokemuksiin, jossa niin kuin kykykieleen loppuu kokonaan ja jossa kieli ehkä kuitenkin jollain tavalla löytyy uudestaan ja on löydettävä uudestaan, on löydettävä uusi kieli maailmassa, joka on hajonnut. Se oli mulle jotenkin hirveän keskeinen niin kuin asia Svetaevan kokemusmaailmaan ja hänen tyttärensä kokemusmaailman kohdalta. Mutta nyt tässä uudessa romaanissa mä pakotin itseni tulemaan jotenkin nykyhetkeen, nyt hetkeen ja yritin tavoittaa sellaista niin kuin kielen rajakokemusta tässä ajassa ja sitten löysin tai etsiydyinkin osin ja eksyin sellaisten henkilöiden luokse, jotka osoittautuivat olevan aluksi täysin mykkiä, mutta sitten mä tiesin, että ne kysymykset, jotka mua heidän pariinsa vei, kysymys oikeudettomuudesta tai ihmisoikeuksista, haavoittuvuudesta ja ehkä just tällaisesta pyhyydestä ja yhteisöstä, niin ne kaikki alkoi tarkoittaa mulle joka tapauksessa kielen kysymyksiä. Mä työskentelin näiden aiheiden parissa myös aluksi elokuvakäsikirjoituksena, mutta se tavallaan pakotus siitä, että on kyse kielellisestä, sisäisestä kielen kokemuksesta, josta mä oon kiinnostunut. Ja se on se, mitä mä haluan proosallani luodata. Ja se on oikeastaan niin kuin mulle se keskeisin asia, mistä se mun proosa syntyy. Jostakin kielen rajalle vierähtäneen olennon sisäisestä kielellisestä kokemuksesta, siitä rytmikasta. Se on se, mitä mä mun proosalla oikeastaan niin kuin tutkin ja oon valmis seuraamaan, että mihin se vie, minkälaisten kysymysten ääreen tai minkälaista kieltä sieltä alkaa syntyä. Ja se on jotenkin semmoista kielen just vaaraan ja alttiiksi asettamista joka kerta. Ja muuten mä en jotenkin voi kirjoittaa, ellei se ole jotenkin siellä niin kuin riskin alueella. Mutta se taivaan se liittyy tietysti sillä tavalla, että mähän en osaa venäjää ollenkaan. Et se oli tavallaan täysin mahdottomuus ikään kuin operoida henkilöiden kanssa, jotka on niin vahvasti toisessa kielessä, johon mulla ei ole tietyllä tavalla pääsyä. Et mun on niinku kuviteltava ja luotava se kieli myös täysin uudestaan. Mulle se sitten tapahtui siinä edellisessä romaanissa Saksan kautta. Tässähän on aika monta kieltä. Siellä on kuolleita kieliä ja eläviä kieliä ja siellä on ja myös sitten erilaisia ääniä ja kielen rekistereitä, että joita niin kuin tuntuu, että yrittää niin kuin musikaalisesti liikkua niiden välillä. Ja ehkä siitä se äänen käsite mulle
ehkä voimakkaimmin tavallaan tulee, että ne alkaa muuttua jossakin vaiheessa enemmän ääniksi kuin vaan, että olisi kirjoitusta tai tekstiä. Mä ajattelin, se on se, minkä perässä mä sitten haen myös näiden mun mykkien olentojen jonkinlaista ääntä, jonkinlaista kieltä. Että se on se sitten, mikä tässä näyttäytyy olevan se tärkeä asia. Se on hauska, kun sä sanoit tuosta, että ikään kuin että sä mietit tätä elokuvakäsikirjoituksena, tai sä olet tehnyt jo sitten kuitenkin päädyit kokeilemaan tällä kielellä. Tuntuu jännältä, koska itse asiassa mä luulen tätä, niin tässä ei ole kauheasti kuvallisuutta, mutta tässä on hyvin paljon muita aisteja. Niin, ja itse asiassa semmoinen, mikä tässä tulee keskeiseksi, on ikään kuin tulee haju ja tunto. Sä sanotkin kai tuolla jossain useasti, että haju ja tunto ja kuulo on niin kuin tärkeimmät aistit. Ja ne tulee tässä hyvin niin kuin voimakkaasti läpi, että tämä alkaakin muistaakseni, tämä aika alkaa objektilla tietyllä tavalla luota, tai alkaa eka tällä niin kuin myyttisellä tarinalla, mutta sen jälkeen tämä alkaa niin kuin objektilla happaman maidon luontaan työtävällä, tai alkaa roskisdyykkauksella happaman maidon luontaan työtävällä niin kuin hajulla. Ja sitten se tulee uudestaan, ja sitten se haju muuttuu välillä tuoksuksi, se on ikään kuin sama luontaan työtä, vaan tämän Larry Lynchin vanha sperma, joka sitten haisee sen tragedian jälkeen, joka on eka ollut makoisaa ja miellyttävää. Tässä on hyvin vahvasti ikään kuin hajut läsnä. Joo, se on sellainen pyrkimys, jonka mä tunnistan Päiväänkantajaa jo kirjoittaessa, niin muistan, että mä luin silloin Kerstin Ekmanin Sudentaalia-trilogiaa, ja sitten se on kirja, joka perustuu täysin jotenkin hajuille. Se on hirveän vahva, voimakas fyysinen, ja oli hirveän vahva voimakas fyysinen kokemus se koko romaanitrilogia, joka oli pakko ahmia se valtava teos tosi nopeasti. Ja sitten silloin kirjoitin Päiväänkantajaa ja mietin, että voi että, et en ikinä kyllä pysty näin vahvaan ilmaisuun, että mä pystyisin tuomaan ruumiin niin voimakkaasti olemassa olevaksi kieleen kuin mitä Kerstin Ekman tekee. Mutta sitten kun Taivankantaja oli jotenkin niinku valmis, mä huomasin, että täällähän on tämä tuoksu ja haisee mun henkilöideni kautta koko ajan, että se ruumis on siinä sen haju ja rytmi semmoisena tavallaan aika näkymättöminä asioina, niin ne tuo sen ruumiin. Ja se oli mulle aika niinku tärkeä havainto jotenkin siitä, että miten rakentaa vai jotenkin semmoinen ruumiillinen painovoima kieleen ja tekstiin, niin haju varmasti on yksi sellainen, mutta en mä kauhean tietoisesti ehkä sitä niin kuin sinne puske, että se ehkä tulee sitten just siitä, että pyrkii pääsemään henkilöissään semmoisen ruumiillisen kokemuksen tasolle tai se oma kuvittelukyky jotenkin puskee sitten sinne kohti sitä ruumista ja ruumiin kieltä ja niitä kielen tasoja, tiedostamattomia kielen tasoja. Se on se, miksi mun kestää niin hirveän kauan noiden romaanien kirjoittaminen, koska mun täytyy jotenkin luoda niille henkilöille koko ruumis ja tiedostamaton ja jotenkin aistia ja kokea kaikki heidän kauttaan. Ja sitten kun niitä on useampi, niin se vie aika monta vuotta aikaa, että saan ne jotenkin fyysistettyä. No, tässä onkin hauska, musta sitten olla hieno se, että tietyllä tavalla kun sulla on tässä taustana tiettyjä näitä teoreettisia kuvioita ja sitten sulla on tämä ikään kuin homo sacer, joka on tietyllä tavalla mulle tuli niin kuin filosofis-käsitteellisenä hahmona, mutta siinä filosofisessa käsitteessä monella kuitenkin halutaan sanoa myöskin siirtää se tietyllä tavalla nykyajan kokemuksiin, mutta jota filosofisessa käsitteessä nähmona puuttuu niin kuin maku, haju ja oikeastaan se ruumis, vaikka siinä on ruumista kysymys. Ja nyt se ikään kuin tietyllä tavalla sä jatkat tätä hahmoa tai tätä niin kuin ideaa tai käsitteellistä hahmoa tuot näitä, ikään kuin näissä sun omissa hahmoissa ja yhtäkkiä niillä on ikään kuin se pyhä ihminen saa tässä tietyllä tavalla aistit. Ja näillä on kaikilla niin kuin aisti ja maailma ja ruumis ja läsnä. Ja se oli musta niin kuin tosi hieno semmoinen niin kuin teoreettisen idean kirjallinen niin kuin jatkaminen, mikä tässä tuli ilmi. Joo, se on niin kuin, että mulle täysin välttämätöntä, tai pelkäsinkin, että tiedostin, että siinä on tietty vaaransa, että lähtee rakentamaan romaania aika käsitteelliselle pohjalle. Edellisessä romaanissa oli niin kuin todelliset henkilöhahmot ja todellinen historia pohjana, mutta että tässä mulla oli nimenomaan niin kuin abstrakti idea ja käsite, josta jonka niin kuin merkityksiä lähtee tutkimaan ja perkaamaan ja sen pohjalta luomaan henkilöitä. Ja se vaara on, että ne jää hyvin ohuiksi tai teoreettisiksi, ne jää abstrakteiksi rakennelmiksi tai jonkinlaisiksi konstruktioiksi, mutta että toki sitten että se mitä mun on tehtävä, on annettava niille se ruumis. Ja mentävä jotenkin myös semmoisiin niin kuin sydänjuurille tai luotava niille sydän ja luotava niille rytmi ja se elämä ja kaikki elämä tavallaan sitä kautta, että ne teemat ja se, niin kuin, että mun oli niin kuin irtaannuttava sitten semmoisesta
ja eikä se mun tapa ei olekaan ajatella niin kuin filosofisen käsitteellisesti, vaan varastaa jotenkin sieltä filosofian puolelta käsitteitä ja lähteä sitten operoimaan siellä niin kuin fiktion ja tai kuvittelun ja elämän luomisen puolella tavallaan sitten. Ja tunto tässä oli myöskin tuo toinen, niin kuin ikään kuin, että nämä on tietysti tunto ja tuntemus. Ja tietysti sydän on tässä sellainen teema, joka tässä tulee sitten. Ja niin kuin se alkaa objektiivinen, niin oikeastaan se, niin kuin, tämä itse henkilökertomus loppuu siihen sydämeen, kun tämä, ikään kuin tämä pakolainen on ikään kuin juuri kuollut, jolla on sydän tahdistin. Niin voiko se tätä... Joo, no kaikki se varmaan myös liittyy siihen, että se yksi osa sitä, niin kuin, että kuinka luonta etsin, haen sitä ruumista henkilölle, niin on löytää se ruumiin rytmi, ja sitten tietysti se sydän on se yksi niistä tärkeimmistä elementeistä, ja siellä on vahvasti myös se niin kuin hengityksen rytmi näillä henkilöillä, ja myöskin niin kuin, että se sydämen pulssi kulkee läpi romaanin, että sitä on niin kuin tietoisestikin tavoitellut, mutta toki se on muodostunut sit yhdeksi niin kuin, teemaksi, että alan itsessään on myös jonkinlainen, niin se hänen ihmisyytensä on rikkoutunut jo sydämen tahdistimen asettamisen myötä ja sydän sairauden myötä hän on jonkinlainen niin kuin, niin, murtunut ihminen kehossansa sitä kautta ja haavoittuva ja hauras ja mun on seurattava tavallaan myöskin sen kehon kokemuksia. Toisaalta siihen ladattu myöskin sellainen niin kuin iso kansallinen trauma hänen hahmoonsa. Alanin kohdalla nimenomaan se sydän on aika merkitsevä myös niin kuin figuurina siellä kaikin tavoin, mutta että toki se saa sitten muita merkityksiä myös sitten kielessä. Mutta teknologistuu ehkä siinä lopussa myöskin, että se on jonkinlainen. Sehän on lopulta vaan ehkä hymiö siellä, että se voi olla kaikkein banaalimmillaan pelkkä hymiö, mutta jonkinlainen kommunikaation väline ja kieltä taas, että se muuttuu kieleksi se sydänkin siellä lopuksi, pelkäksi kieleksi. Niin, mutta sitten ikään kuin just tämä, jos palataan vielä tähän otsakkeeseen isoon teemaan, niin oikeastaan se, mihin sitten tämä koko teos taas loppuu tietyllä tavalla jopa niin kuin ikään kuin tietyn tapaan nämä kaikki kieleen hyljätyt henkilöt lunastavaan itse asiassa elävän itsensä kieleen. Ja nyt ajatellaan koko, jos ajatellaan niin filosofista lähtökohdista tai taustasta, niin koko länsimainen filosofia on niin kuin ikään kuin lähtenyt siitä, että elävällä ei ole kieltä. Eli kieli on vaan, elävällä on vaan ääni ja kieli on ikään kuin tietyllä tavalla vain ihmiselle ja ihmisyhteisölle ja vielä tarkemmin sanottuna niille, jotka osaavat järkevästi ja hyvin sitä käyttää, ja jonka sitten suurin ilmaisuus on ikään kuin runous, tai mitä hengellisempää se kieli on, niin sitä korkeammalla se on. Ja tietyllä tavalla nyt sä niin kuin etsit tässä, ja tässä tuli vahvasti tulee tämä niin kuin, koko ajan on puhe elävien kielestä, joka on kaikille eläville yhteistä, mutta myöskin sitten kysymys siitä, että miten se sijoittuu väkivallan kieleen ja siitä, että onko se niin kuin elämän kieli myöskin väkivallan kieli, tässä tulee sekin myöskin esiin. Se tulee myöskin ehkä siinä kappaleessa, jossa ehkä sä voisit lukea siitä, kun tämä sun pakolaishahmo sitten lopulta ikään kuin, joka on tietyllä tavalla menettänyt kielensä, joka on todistanut tämän kansanmurhan, joka on tullut Suomeen ja sitten niin kuin, eikä saa ikään kuin pysty enää niin kuin, tai puhu kieltä, että kukaan ei halua tai pysty ymmärtämään, ja sitten se päättää vielä tehdä niin kuin radikaalimmin ikään kuin kääntyä kielestä pois. Tai... Joo, ja se tosiaan tarkkaama, jonka luen, niin se on itselleni ollut semmoinen iso kielikysymyksen pohdinnan tulos myöskin, mutta kuunnellaan, mä luen tämän katkelman täältä. Nuoren jesidimiehen pimeyden keskeltä. Minun puheeni alkaa siitä hetkestä, kun minun ei anneta puhua. Minun puheeni alkaa siitä hetkestä, kun sanoilleni ei anneta painoa. Minun puheeni alkaa siitä hetkestä, kun sanani lakkaavat olemasta minkään arvoisia. Pelkoni eivät ole totta. Se, mitä koen, ei ole totta. Se, mitä kerron, ei ole totta. Puhun, mitä sylki suuhun tuo. Päästän pajunköyttä, latelen luikuria, kolistan tyhjiä tynnyreitä. Minun kielelläni ei ole arvoa.
Minun kokemuksellani ei ole arvoa. Minun perheelläni ei ole arvoa. Minun kansallani ei ole arvoa. Millään, mikä minulle on pyhää ja arvokasta, ei ole täällä arvoa. Meidän elämällämme ja kuolemallamme ei ole arvoa. Silti he pitävät huolen siitä, etten kuole. En ainakaan omasta vapaasta tahdostani. Heille on tärkeää, että en kuole vielä. En nyt, kun olen vielä heidän käsissään. Se, kuolenko jossakin muualla, ei ole heidän asiansa. Heidän vastuunsa loppuu, kunnes he ovat lähettäneet minut valtionsa ja löyhän liittonsa rajojen sisältä pois. He ovat vastuussa vain siitä, että noudattavat lakia ja määräyksiä. Mistään muusta he eivät välitä, mutta jonain päivänä he tietävät olleensa vastuussa. He ovat vastuussa elämästä ja kuolemasta. Mutta tämä ei ole vain elämän ja kuoleman kysymys. On kysymys oikeudesta puhua. On kysymys oikeudesta tulla kuulluksi. Oikeudesta olla hyvän puolella ja vastustaa pahaa. On myös kysymys oikeudesta olla olemassa. Ujutan neulan kädelleni farkkujen saumasta. Mustaa ompelulankaa on riittävästi. Lanka on polyesteriä, ei silkkiä, mutta kestävää silti. Sitä ei saa katki kuin saksilla tai veitsellä. Kaikki tarvittava on käsillä. Olen suunnitellut huolellisesti kaiken kuin paon edellä. Osaan käyttää neulaa, kykenen ompelemaan langoista ihmeitä. Jos olisi toinen aika, olisin kuuluisa silkinkutoja, jonka kankaita ja taitoja ihasteltaisiin suurissa kaupungeissa, ehkä täälläkin. Sana taitavasta tekijästä kiirii nykyään paljon nopeammin kuin muinaisten silkinkutojien aikaan. Mutta sana hukkuu myös yhtä helposti toisiin sanoihin. Toisessa elämässä olisin ollut sellainen mies. Mies varmaankin, ehkä yhtä hyvin nainen. Ehkä olenkin ollut, jopa nainen, taitava tekijä. Olen kuljettanut tätä taitoa elämästä toiseen, sukupuolesta toiseen. Minulla on aivan omat sanani. Nimeän heidät kuten tahdon. Nimeän kaiken tahtoni mukaan. Minulla on isäisän sanat ja äidin sanat. Äiti äidin sanat. Isäisän taidot ja äiti äidin taidot. Haluan tulla jälleen näkyväksi. Teen itseni näkyväksi. Ommel ompelelta. Haluan ommella itselleni uudet ääriviivat. Olen ollut näkymätön liian kauan. Olen kadonnut. Olen menettänyt kieleni. Olen menettänyt ääneni. Olen menettänyt oman tahtoni. Olen menettänyt muistoni ja tuskani. Olen menettänyt kaikki oikeuteni. Voinko saada ne takaisin? Askel askelelta, ommel ompelelta, sana sanalta. En halua olla mykkäeläin. En halua tulla tapetuksi, kuten on tapahtunut suurimmalle osalle niistä, joiden keskellä olen kasvanut. Tuhansia surmattuja, kadonneita kaksin verroin. Se on tapahtunut 74 kertaa ja se tapahtuu yhä edelleen. Melkein kaikki tuntemani ihmiset ovat kuolleet tai kadonneet. Väkivallan kieli on ainoa, joka meille jää, kun kaikki muut kielet otetaan pois. En halua tehdä pahaa. En halua satuttaa ketään. En halua surmata elävää olentoa. On mahdollista valita paha hyvän sijasta. Jos teen niin, menetän kaiken. Silti väkivallan kieli on ainoa, joka minulla enää on. Siispä kärsin oman kipuni. Kivussa kielen rajat tulevat näkyviin. Kivussa yhteinen kieli lakkaa toimimasta. Se ei kanna kivun ylitse. Kieli on ennen meitä ja se yhdistää meidät toisiimme, mutta se myös kääntää meidät toisiamme vastaan. Se on kielen loppu. Minulla on oikeus tulla kuulluksi. Puhun puhumattomuuteni kautta. Kipu on ainoa puhetta, jonka osaan. En ole ainoa. Haluan puhua kaikkien niiden puolesta, jotka eivät saa puhettaan kuuluviin. Ommel ompelelta, sana sanalta. Se, joka voi käyttää ääntä ja kieltä, hänellä on valtaa. Sille, jolta ääni ja kieli on evätty, jää vain ruumis, kivun kieli, kivun sija. Olen valmis kaikkeen. Ompelen ompelukseni kuin huovuttaja lintu, joka neuloo pesästä turvapaikan. Pisto, veto, pisto. Sisään, ulos, sisään. Alahuuli, ylähuuli, alahuuli. Kipu, vapautus, kipu. Toistan näitä eleitä, kunnes olen valmis. Niin olen valmis. Minä sanon, tämä on minun runoni, kuulkaa minua. Kiitos, ja niin kuin yleisö varmaan näkee tätä voimakasta kieltä, mitä Riikka kirjoittaa, ja hienoa kieltä. No, ja tässä tietyllä tavalla, tässä on ikään paradoksellista tosiaan, että Allan ikään kuin ompelee kiinni tullakseen näkyväksi ikään kuin, ja tietyllä tavalla löytääkseen tai osoittaakseen sen ainoan kielen, tietyllä tavalla kivun kielen, väkivallan kielenä. No, tässä tulee taas tämä kysymys, että entäs onko se kielen ulkopuolella, onko se sitten ainoa ei-kielinen kieli väkivalta vai kipu, jonka kautta me niin kuin kommunikoidaan
kaiken elämän kautta. Tässä on tietyllä tavalla semmoinen kysymys tai tunto. Kuitenkin se tuntuu, että etsit tästä myöskin semmoinen toinen, mikä tulee sen, ehkä sen sydämen kautta, on tämmöinen ikään kuin myötätunnon idea, ja joka ei ole se väkivallan kieli tai kielen, mutta joka ei myöskin siellä ikään kuin kielen rajoilla, joka ei ole kivun tunto, vaan myötätunnon tunto. Ja sehän tulee hyvin vahvasti tässä oikeastaan vähän semmoinen kuin lunastustarinassa, mikä pitäisi uudeltaan tavalla löytää. Joo, no kyllä siellä, että sitten tavallaan mulle just tämä Alanin ele ommella suunsa umpeen protestina omalle tilanteelleen ja oikeudettomuudelleen ja muuta. Että siellä on vastaavia näitä, joita mä itse nimitin jotenkin paljaan kielen eleiksi ja että ne ruumiilliset, ikään kuin erilaiset ruumiilliset protestit tai eleet tai ruumiilliset vieraanvaraisuuden tai myötätunnon eleet myös, joita siellä sitten alkaa rakentua, niin ne alko mulle merkitä sitä kaiken elämän kieltä, että siellä on se väkivallan kieli, mutta kyllä siellä on myös se niinku huolenpidon kieli, ehkä se voisi olla, että huolenpidon eleet, jotka alkaa muodostaa myös mulle jonkinlaista uutta ja toista mahdollista kieltä. Auran kohdalla sitten taas mä aloin nähdä, että hänen kohdallaan semmoinen paljaan kielen ele on se, että hän tässä lopussa, tämä nuori koulukotikarkurityttö, niin hän vaipuu semmoiseen niin sanottuun resignaatiosyndrooman kaltaiseen tajuttomuuden tilaan 39 päiväksi. Tavallaan luullaan, että hän on nyt tajuttomaksi tai joutunut koomaan, ei tiedetä, että mikä tässä on syynä. Siinä on monenlaisia sitten mahdollisia tulkintoja, mikä se on, mutta että mä itse näen, että nuoren tytön oman tilanteen ja hänen mykkyytensä ja äänettömyytensä oikeudettomuutensa kannalta, niin se tajuttomuus on jonkinlainen myös tämmöinen ruumiillinen paljaan kielen, eläimen kielen, ele jopa jollainen niin kuolleeksi tekeytyminen voidakseen jatkaa elämää. Siinä on tavallaan tämmöinen eläimellinen suojautumis- tai selviytymiskeino myöskin, joka sitten ehkä mahdollistaa taas jotain uutta ja muuta. Tai että se on se, miten mä pääsen sinne lopun äärelle ja niihin toisiin eleisiin, jotka vois ehkä luoda jotakin. Tai se mun kysymys on siellä, että voidaanko me sitten jotenkin yhteisöllisesti tunnistaa tämmöisiä ruumiin eleitä siellä, missä se meidän yhteinen jaettu kieli on riistetty, ja voidaanko me luoda jotain uutta kielen, uuden kielen mahdollisuutta kuitenkin siellä. Ja samalla se itse asiassa, niin, joo, ja sitten itse samalla tuot tuossa, siis siitä tulkinnasta, sä tuot myöskin sitten siihen tämmöisen niin kuin toisen teeman kokonaan, ikään kuin tämän itse asiassa niin kuin kooman teeman tai ja oikeuden elää ja pitäisikö ottaa irti hengityskoneesta vai ei ja jopa kustannustehokkuuden ja poliittisen kerrostuman. Se mikä tässä kirjassa on kauhean jännä, että tässä voisi kauhean pitkään puhua, että tässä on niinku todella runsaasti niinku eri teemoja oikeastaan linkitetty hyvin, hyvin paljon niinku yhteen. Sieltä siellä on niinku todella montaa asiaa käsitellään aina niinku yhden kuvauksen tai muun kautta, että jopa niinku tietyllä tavalla ylitse pursuovasti niitä teemoja, jotka on sanonut jossain kritiikissä, että liikaakin, mutta mä en itse ylitse pursuova, enkä enää yrittää äänkiä kaikkialle niin kuin paljon teemoja. Mä tykkäsin tästä just sen takia, että tästä niin kuin on niin monta kerrosta asioita tuodaan ikään kuin uudestaan ja päällekkäin. Mulle se on ehkä ollut myös tavallaan niin kuin tarkoituksellista, että toisaalta koetella niitä romaanirajoja. Mulle romaani on kerronnan laji, joka jotenkin kutsuu sitä runsautta ja ylenmääräisyyttä ehkä puoleensa, että se ei ole mulle semmoinen niin kuin napakan juonen ja tarinan paketti, vaan se on sitä kielessä olemisen tutkimista. Ja sitten mä halusin, että erityisesti just tämän aurahahmon kautta, niin mä halusinkin jotenkin tuoda sen hänen kokemuksensa tavallaan mahdottoman ylitse pursuavan toisaalta riemun ja toisaalta kauhun niin kuin ääripäät mitä sellaisen niin kuin 14-15 vuotiaan tytön elämän niin kuin mahdollisuuksiin ja siihen potentiaalisuuteen ylipäätään niin kuin voi sisältyä ja sillä niin kuin myöskin testata niitä, että mitä kaikkea se niin kuin, niin minkälaisen muodon se vaatii, ja se vaati nähtävästi näin suurellista muotoa, mutta toki myöskin ehkä se kysymys tästä
pyhästä ihmisestä Homo Sakerista, niin se kutsui tavallaan niin monenlaisia kerroksia tasoja mukaan. Yksihän on sitten tämä myyttinen kertomus ja myyttinen taso, joka sitten on ehkä tämmöinen äidin ja tyttären yhteisesti jaettu kertomus, mutta se liittyy hyvin vahvasti myös siihen, että mä halusin mennä tämän käsitteen jotenkin sinne ikään kuin unohdetuille pakanallisille myyttisille juurille ja halusin nähdä, että onko sillä jotakin merkitystä vielä joinakin rippeinä tässä nykyajassa ja halusin tavallaan luoda sinnekin taas semmoiset ruumiilliset henkilöhahmot ja olennot kokemaan tavallaan sen yhteisöstä ulos sulkemisen kokemuksen ja kokemuksen siitä, että mitä tarkoittaa joutua sellaiseen tilanteeseen, jossa sinut voidaan tappaa, mutta sinua ei voida enää uhrata. Mitä se todellakin tarkoittaa ja minkälaiset uhraamisen käytännöt ja tavat meidän niin kuin yhteisöllisen elämän perustassa ehkä sitten kuitenkin vielä on, minkälaiset väkivallan mekanismit ja väkivallan tavat on jotenkin siinä, että yhteisö pysyy yhdessä. Ja onko ne edelleen jollain tavalla läsnä tässä meidän nykyajassa, että se ehkä just sen takia toi väkivallan kieli tulee tuossa pintaan sitten vielä tämän niin kuin nykyhetken kertomusten ytimessä, että se oli ehkä sitten se semmoinen niin kuin iso asia, joka siellä tosiaan kajastelee eri tasoilla. Niin uhraamisteemahan tässä on ikään kuin koko ajan ja just ikään kuin, tai uhraat ja uhraamattoman elämän teema. Mun mä ihan pikkasen palaan tuohon kun sä puhuit tästä mahdollisuudesta ja sä voisit tuoda nämä tytöt ja myötätunnosta. Mulle tuli tässä myöskin semmoinen toinen teema mieleen. Mulle tuli, että tässä on tietynlainen niin kuin vitalistinen ikään kuin idea myöskin. Ja mulle tuli tästä mieleen tästä, kun se etsi sitä kaiken elävää ja myötätuntoa. Mulle tuli mieleen Gilles Deleuzin tämä Immanenssi elämä-esse, jossa hän puhuu Charles Dickensin yhdestä romaanista, jossa tämmöinen kanalia ja muu vaipuu niin kuin ikään, että kaikki inhoja, joka inhoa kaikkia, ja niin vaipuu sitten syvään niin kuin komaan tai menee niin kuin ihan elämän rajoille, ja silloin yhtäkkiä kaikissa herää tämmöinen hirveän myötätunto tätä kanalia kohtaan, ja kanalia itsekin ikään kuin tunnistaa sen, ja siellä niin kuin ikään kuin tietot ovat tässä yhteisessä jaetussa immanenssissa elämässä yhtäkkiä kaikki löytääkin tietyllä tavalla tämän niin kuin yhteisen myötätunnon. Sitten kun se alkaa herätä sieltä, niin sitten se tulee taas yhtä vittumaiseksi ja sitten kaikki rupeaa sille taas yhtä ärsyttäviksi ja sitten se koko kaikki on menetetty. Minusta tuntuu, että tässä on jotain sellaista hakua, että se on sellainen elämän itsensä tai tämmöinen vähän niin kuin vitalistinen teema, joka näkyy myöskin tuossa ihan alussa, että nämä tytöthän on tämmöisiä, niin kuin, näillä on tämmöinen mieletön pissisvitalismi tässä niin kuin menossa. Ja just sanoit ikään kuin mahdollisuus, äärimmäisen mahdollisuuden, tämmöinen vitalinen, niin kuin kaikki on mahdollista, me ollaan makeita, me eletään nyt ja jopa se niin kuin koko rytmitys on tämmöisen niin kuin, ikään kuin tämmöinen niin kuin vitalinen osa tässä, joka sitten kuitenkin päättyy justiin tragediaan tai... Joo, se nimenomaan on ollut siinä alussa tavallaan tarkoitus juhlia sitä elämää, sen niin kuin loputtomia mahdollisuuksia näiden niin kuin nuorten tyttöjen kaikkivoipaisuutta sekä kielessä että omassa kehossaan ennen kuin heiltä jotenkin sitten riistetään niin kuin oikeus nimetä omia kokemuksiaan. Et ehkä se voisi nimetä tämän tragedian jotenkin sellaisena. Ja toisaalta siellä on sitten koko ajan, että tämän kirjan tai työnimi oli hyvin pitkään Tyttö ja kuolema, tai sen elokuvakäsikirjoituksen nimi oli Tyttö ja kuolema, ja jatkuvasti alusta asti oli niin kuin jonkinlaisen niin kuin dialogin ja kommunikaation hakemista suhteessa kuolemaan, tai siellä käydäänkin aika voimakasta dialogia elävien ja kuolleiden välillä, ja ylitetään elävien ja kuolleiden rajoja, mutta se mulle oli hirveän tärkeää jossain vaiheessa myöskin niin kuin ymmärtää, että se on se elämän juhla ja se nimenomaan se vitalisuus, josta mä haluan kirjoittaa, tai että kielen on oltava, että mun on löydettävä kaiken sen mykkyyden ja kuoleman ja kuolleiden kielten keskellä se niin kuin elävä kieli ja se, että se ja se oli mulle semmoinen niin kuin todella niin kuin iso ja voimakas periaate, tai jolla niin kuin yritti päästä myös johonkin sinne kielen äärirajoille. Missä suoraan viittaatkin tässä Schubertin Tyttöjä kuolemaan ja tuntuu, että se, niin kuin, se on myöskin puhuttu, että sä kirjoitat näitä niin kuin tietyn musikaalisen rytmin kautta, mutta tämä Schubert ei ollut mukana tässä pissisvitalismissa, eikö se tule sitten niin kuin joo, tulee, äidin ja kooman tulee, kautta joo, tulee siihen niin kuin kielerytmiin. Joo. Mitä sä kuuntelit tässä pissisvitalismissa? No mun piti kuunnella esimerkiksi korealaista K-poppia, joka oli mulle ihan vierasta silloin, että siellä on kyllä niin kuin tietty
nämä on tämmöisiä pullipnukkeja keräileviä, keräileviä manga-anime maailmassa liikkuvia tyttöjä Itä-Helsingin kaltaisesta maailmasta, mutta sitten aura muuttuu aika monenlaisen musiikillisenkin mutkan kautta, että hän päätyy sitten hänen rytminsä jossakin vaiheessa lähentelee, tai mä jotenkin ammensin sitä jostain japanilaisesta noisesta ja omista nuoruuden tai itselleni niin kuin sen ikäisenä tärkeäksi tulleesta musiikista, Velvet Undergroundista ja Sonic Youthista. Ja hehän sitten rakentaa siellä tämmöiset Candy ja Ingrid-hahmot, jotka perustuu sen Velvet Undergroundin maailmaan. Toki se on varmaan isän levyhyllystä löydetty se Velvet Underground-levy, näin mä oletan, mutta joo, se musiikilla siellä on, vai mulle kirjoittamisen metodina, sen henkilöhahmojen rytmin etsimisen välineinä, ne on tosi keskeisiä. Joka päiväisessä elämässämme siellä nyt oli Django Reinhardista ja Shostakovitsiin ja sitten myöskin sinne niin kuin romantiikan ajan pianomusiikkiin, Chopiniin, jolla haki ehkä jotain myös varhaisromantiikan maisemaa ja rytmiikkaa siihen Tsvetaevan saksalaiseen suoneen. Nämä Candy ja Ingrid, niin tietyllä tavalla tähän on hieno itse asiassa, mitä sä kirjoitat tämän ikään kuin alkuteeman, tämän ikään kuin Litanian meren oletetun niin kuin myyttisen meren ikään kuin rantaloman, jossa tästä just ikään kuin tyttöjen ikään kuin vitalisuudesta ja tulee niin kuin sit kuitenkin semmoinen myyttinen trauma, se siirretään yhtäkkiä niin kuin koko ajan tämmöiseksi arkkaiseksi ja alkuperässä olevaksi traumaksi, johon liittyy myöskin tietyllä tavalla tämä teiniästä niin kuin pois astuminen. Ja mä en tiedä, mä luin sit sieltä myöskin nämä niin kuin nuket tai muuta, että ne, et kun on, jotka sitten haudataan tietyllä tavalla nuket ja ne haudataan myöskin nämä kaksi henkilöä sitten sinne, niin kuin sä kirjoit hienosti, että suohon, niin kuin sinne Litanian meren suohautaan, ikään kuin myyttiseen tai arkkaristiin, ja siellä on se trauma, mistä ei saa tietyllä tavalla puhua. Mä luin myöskin tässä sellaisen niin kuin teeman, mikä tietyllä tavalla, nämä on ikään kuin vertunut tähän homosakkeriin ja muuta, tai vähän niin kuin nämä nuket tietyllä tavalla, mistä Antikin puhuu kolosseina, jotka on tämmöinen kuin sielun kahdentuma, ja joka piti tuoda ikään kuin ruumiin tai jätetyn ruumiin ikään kuin tilalle, ja symboloi tätä, missä ne tietyllä tavalla, tämä itse asiassa toisaalta tässä niin kuin kuolee tyttöjen lapsuus, mutta tässä myöskin tietyllä tavalla kuolee tietynlainen teini-ikä, joka päätyy sitten niin kuin kummankin kohdalla niin kuin traumaan. Ja taustalla on susimies tai ilvesmies, Larry Lynch tai Larry Flint mulle tuli mieleen, mutta tuli tämä, onko tämä mistä se meidän Hustlerin peruste, joka liittyy, vai mistä sä sait tämän Larry Flintaan? Voihan se assosiaatio sinnekin mennä, mutta onhan siellä se Ilves-hahmo myöskin siinä nimessä. Joo, näiden tyttöjen se moninaisuus, potentiaalisuus, kuvastuu ehkä just siinä, että mä pyrin rakentamaan heille tavallaan sellaiset niin kuin monien maailmankausien mittaisen ikään kuin ajallisuuden ja historian, kaiken ylittävän historian, mutta en niin, että jotenkin haluaisin palauttaa heidät joksikin niin kuin myyttisiksi niin kuin äitimaa-olennoiksi suinkaan, vaan jotenkin osoittaa sellaisen kerrostuneisuuden, mikä siinä jotenkin sellaisessa nuoruusiän välitilassa on, että on mahdollista yhtä aikaa olla se muovinuken sieluton olento ja rakentaa itsensä joka päivä, joka hetki uudestaan ja sitten yhtä aikaa olla osa jotenkin sitä kaiken elävän universumia myöskin, että voi kuvitella olevansa perhonen yhtä aikaa kuin voi kuvitella olevansa jossakin New Yorkin pilvenpiirtäjä katolla siemailemassa GT-drinkkejä, mitä nämä tytöt tässä sitten tekee ja yrittää muuttua erilaisiksi niin kuin kohtalokkaiksi viettelijättäriksi esimerkiksi, mutta että se jatkuva niin kuin muutostila, että he eivät ole niin kuin yhdelläkään hetkellä niin kuin yksi ja sama, vaan semmoisen niin kuin täydellisen muutostilan kuvaus, se kaiken elävän juhla tavallaan siinä alussa sitten on, joka toisaalta sitten niin tuhoutuu kyllä, mutta löytyy ehkä jollain tavalla mahdollisesti uudestaan sitten semmoisena niin kuin toiminnan kuvina siellä loppupuolella siitä huolimatta, että Aura itse on ikään kuin luovuttanut elämästä, mutta se, että siellä tapahtuu sitten kuitenkin siinä ympärillä sen hänen sukupolvensa nuorten tyttöjen elämässä aika isoja
isoja eleitä, jolla mä viittaan niin kuin esimerkiksi noihin Greta Thunbergin ja Friday for the Futures liikkeen vastarinnan eleisiin, että samanaikaisesti kun tämä mun tyttö makaa siellä resignaatiosyndrooman kourissa sairaalassa, niin samanaikaisesti niin hänen niin kuin ystävänsä ryhtyvät toimeen ja pelastavat, haluavat pelastaa maailman ja karnevalisoivat myöskin niin kuin sen hetkisen jotenkin poliittisen tilanteen, että toki mulla on siellä se tällainen interventio lentokentällä lopussa. Niin. Itse asiassa kun mä kirjoitin sitä, niin tätä Auran niin kuin mahdollista aktivismia tutkin ja pohdin, niin silloin se oli vielä aika paljon aikaisemmin, kun perjantai-mielenosoitukset alkoivat yhdyskuntatalon rappusilla, mutta sitten oli jotenkin monet asiat, hyvät ja huonot, aina välillä tuntuu, että kun kirjoittaa menee johonkin semmoiseen, kun kirjoittaa tuosta nykyhetkestä, niin tuntui, että ne asiat, joista kirjoittaa, niin ne alkoi yhtäkkiä vaan kiihtyvämmällä voimalla tapahtua ympärillä, että mulla kesti aika pitkään, että tai oli monenlaisia semmoisia lamaannuksen ja jumituksen vaiheita löytää se suhde, että millä voi kirjoittaa tavallaan suhteessa siihen jatkuvasti myös muuttuvaan nykyisyyteen ja nykyhetkeen ja nykyaikaan. No miten löytää sellainen kieli, joka on yhtä elävä kuin se hetki, että ei ollut mahdollisuutta, koko ajan tuli lähemmäksi ja lähemmäksi sitä nykyhetken tapahtumista. Oli sitten kyse niin kuin meidän pakolaistilanteen muuttumisesta esimerkiksi valtavalla niin kuin hirveän isoina kuvastoina olemassa läsnä. Niin sulla ikään kuin kuolemaa tässä, niin kun sulle tulee tuo tyttö- ja kuolemateemasta, mutta se tuottajan uudestaan, tässä on kuolema myöskin jatkuvana teemana, ja kuolema on tietyllä tavalla se suvereeni tässä, niin kuin useasti ja elävä on se, joka on se hauras, ja jolle pitää löytää se pelastava kieli, kuolemalla ei ole oikeudenmukaisuutta, mutta kuolema on ikään kuin suvereeni hallitsija. Mulla tuli tästä ikään kuin eläinteemasta vielä mieltä, tästä, kun tässä on myöskin ikään kuin, tai mä ainakin pongasin jotenkin, että tässä on niin kuin kolme tämmöistä, niin kuin, kun tässä on nämä kolme osaa, sulla on tietyllä tavalla näiden tyttöjen elämä ja Auran tarina, joka sitten, ja sitten väliin tulee tämä, tai tässä on kolme tarinaa, jotka liittyy yhteen, ja sitten on tämän pakolaisen Alan Melakin tarina, ja sitten on Ellenin, eli Auran äidin tarina. Ja jotenkin näissä kaikissa oli tietyllä tavalla, tässä tyttöjen tarinassa ja koko siinä tarinassa, niin se eläinhahmo on niin kuin ikään kuin pedot, Larry Lynch tai ja sudet ja sudenhahmo. Ja tässä myöskin sitten, kun se karkaa sieltä kotoa, niin juostaan paljon ja ollaan tämmöisessä niin kuin ikään kuin taas sitten siinä oikeastaan ihmissuden hahmossa tai siitä sudessa, joka on heitetty yhteisön ulkopuolelle ja vanhassa niin kuin varbushahmossa. Mutta sulla tietysti tässä tulee myöskin tämmöinen niin kuin kokonainen ikään kuin naarassusilauma. Myöskin mukaan. Ja mutta myöskin siinä on ne, niin kuin ne, aina ne pedot, jotka tulee. Silloin kun ekan kerran, kun nämä tytöt lähtee tämän Larry Lynchin mukaan, niin sitten ne melkein ajaa tämän yhden eläimen, joka on just, oliko se kettu vai susi? Niin siellä on supikoiria. Supikoiria. Koirasusiahan siellä on. Niin koirat ja sudet on koko ajan tässä niin kuin seikkailee. No sitten Alan Melakilta tulee tämä niin kuin lintuteema. Ja varsinkin Riikin kukko, joka tietyllä tavalla on siinä, tai se on tietysti hassu siltä, koska Melak on ikään kuin jesadi kurdi, ja ne, tai voit itsekin kertoa. Niin, heillä niin. Riikin kukko on se hyvin pyhä lintu, niin. Tai yksi heidän enkeleistään, oikeastaan se pääenkeli ja jonkinlainen niin kuin jumalallinen hahmo myöskin. Ja johon liittyy myös tällainen uudelleen syntymisen tematiikka sitten myöskin vahvasti. Mutta tällä Alanillahan on koko ajan jatkuva suhde lintuihin, siis tässä niin linnut palaa uudestaan. Siinä mielessä ihan hauska, että Alan on tämmöinen niin kuin vähän hauras, se on niin kuin lintupoika. Sitten nämä on susinaiset, tai nämä niin kuin ikään kuin susinaiset ja sitten on tämä lintupoika ja niiden yhdessä. Mutta sitten on tämä äiti, jolla tulee tämä mustekala, joka tietyllä tavalla on niin kuin se on toisaalta niin kuin välillä se täyttää masennuksen hahmolta, välillä se lupaa niin kuin täydellistä jonkunnäköistä niin kuin, täydellisen nautinnon hahmo, kaikki mustekala lonkerot ja sitten se mustekala kuitenkin tulee just mustana päälle ja nämä kolme eläintä
rakensitko sinä niin kuin, varmasti rakensitkin tahallaan, niin tai tietoisesti niin? Joo, ja kyllä ne tähän kieliteemaan, ja ihmis-eläinsuhde on hirveän keskeinen, ja sen jotenkin purkaminen, sen vastakkainasettelun purkaminen, ja sitten sen kielellisen vastakkainasettelun ajatus, että eläimet ovat, niin, ovat ilman kieltä ja mykkiä, niin, niin jollain tavalla se, sen näiden mun henkilöiden ikään kuin siinä sisäisessä selviytymiskamppailussa, taistelussa tapahtuu jotakin sellaista, että he toisaalta löytävät niin kuin uudet voimat ja uuden kielen muuttumalla eläimeksi, tai jollain tavalla, se vielä tapahtuu jotenkin semmoisen niin kuin jäljittelynkin kautta, ja jotenkin muakin kiinnosti tavallaan näissä muodonmuutoskertomuksissa nähdä se ihmisyyden ja elämyyden eron purkaminen, ja sitten nähdä se semmoisena myös kielellisenä mahdollisuutena, kielellisenä tapahtumana, ja että se eläinkielisyys voi jotenkin syntyä tämmöisten niin kuin selviytymiskeinojen kautta, tai että meillä on olemassa jossakin vielä se kyky selviytyä eläimen kaltaisesti, ja löytää sitä kautta ehkä myös uusia tapoja kommunikoida. Että se on siellä se, niin kuin, ehkä se kaikkein pohjimmainen taso kyllä sitten. Niin, mä itse asiassa luin tämän ikään kuin vahvasti sillä tavalla, että mä en ollut vähän ikään kuin antihumanistisesta ja posthumanistisesta radiosta, niin kun me jossain tätä kirjaa kerrottiin ikään kuin, ja sanottiin, että kaikki elävä on suuri teos ihmisen arvosta, ja jota on kirjoitettu ihmishumaaniteos, niin teki mieltä, että ei, eikä ole, että miten niin, että eihän tämä mikään ihmisen arvosta ole, tämä koko teos, tämä käsittää elävän arvoa juuri, ja ikään kuin tietyllä tavalla, ja paremminkin ikään kuin oikeastaan niin kuin, tämä teos yrittää löytää arvottomuuden kielen, ja sen, joka on siellä niin kuin ulkona, ja siinä tämä jatkuva niin kuin, juoksu metsään tai eläimiin, ja tuntuu, että itse asiassa koko kyse on niin kuin jatkuvasti tästä niin kuin ihmishahmon ja ihmisen arvokkuuden ulkopuolelle asettamisesta, mutta ikään kuin sille kielen löytämisestä. Tai mä ainakin luin tätä tällä tavalla. En tiedä, onko joo, toi on jotenkin hirveän hienosti sanat ehkä sille, mitä en ole itse osannut tuosta pyrkimyksestä, niin vielä niin kuin sanoittaakaan, että joo, kiitos. Tuo jotenkin tarkentaa hyvin paljon sitä omaa pyrkimystä ja matkaa myöskin jotenkin sieltä ihmisen alueelta sille meidän yhteiselle alueelle, jossa ihmisten eläimet eivät enää ole niin kuin vastakkaisia. Ja samaa jotenkin sen ajattelun jotenkin sisarteoksena koen, että olin tänään itse asiassa uudestaan katsomassa Laura Gustafssonin ja Terke Haapojan tämän Museum of Non-Humanityn, joka on tuolla Hamissa, ja että siinä on niin kuin samaa pyrkimystä hyvin erilaisilla taas niin kuin keinoilla niin kuin vastakkaisuuden purkautumista ja jotenkin sen arvon ja arvokkuuden kysymysten kautta. Niin, jos mä näin ikään kuin, että tämä koko ikään kuin lunastus, tai mä luin tämän niin, kuin niin, ja varsinkin ihan nämä loppusanat, jossa ikään kuin tietyllä tavalla kielessämme ei ole perusta eikä mitään sitä ylempää, mutta siinä on tilaa kaikille, mikä elää, se on elävien kieltä, me puhumme sitä kieltä, jossa ikään kuin, mä luin tämän koko aikana niin kuin ikään kuin tämän elävän kielen hakuna, joka juuri ei ole tietyllä tavalla ihmisen kieltä, vaan se on ikään kuin siitä ihmisyydestä ulosajetun kieltä, ja tietyllä tavalla kuitenkin sitten sen niin kuin ikään kuin, tässä on tämmöinen lunastustarina, siis tämähän on ikään kuin positiivinen kuitenkin, tämmöinen, jossa tietyllä tavalla sitten kuitenkin ikään kuin tietyllä tavalla kielen kautta tai elävien kielen kautta on löydettävässä pelastus, ja sä kuvatkin tätä termeillä, jota olet käyttänyt, että ihan kuin uusi maailma tai uuden maailman mahdollisuus, jossa meidän ihmisen juuri suhde elävään, ja elävien suhde toisiinsa on muuttunut radikaalisti, ja jossa tietyllä tavalla ollaan juuri hävitetty tämä ihmisen erityinen kieli ja löydetty elävän kieli. Joo, kyllä se on se jotenkin, miten tuntuu, että minulla oli tärkeää jossain vaiheessa myös havahtua siihen, että vaikka siellä sellaisiin ilmestyskirjan ja maailmanlopun kuviin ikään kuin varaan rakennan sitä loppua, niin se on itse asiassa jonkinlaisen uuden mahdollisen alku ja uuden kysymysten ja uuden kielen alku, mutta minun ei tarvinnut sitä vielä, ne on vasta niin kuin ikään kuin kysymyksinä heräämässä, ja sen takia mä jotenkin niin ajattelin, että tämä mun projekti jatkuu ja nämä kysymykset tarkentuu, mutta mä haluan näiden kysymysten äärellä olla vielä pitkään. Ei välttämättä ole nämä henkilöt enää, mutta että jotakin, niin tuntuu, että mä vasta näen, joten alan pikkuhiljaa vasta nähdä ja hahmottaa niitä kysymyksiä, ja sä onneksi palautit nämä tärkeät kysymykset nyt taas jotenkin
Musta, että mä oon vuoden ajan ottanut tästä hieman etäisyyttä ja tehnyt ihan niin, muita niin. asioita ja miettinytkin, että mitkä ne on ne nyt keinot, millä taas, mitkä ne oli tärkeät kysymykset, minkä äärellä mä nyt oikeastaan olikaan, mitä se oli, mihin mä jäin. Tämä muistuttaa mua aika hyvin nyt siitä, että mistä se työ jatkuu. Joo, siis tämä niin sun loppu, tää, tota, ja tässä on tullut tämmöinen oikein tätä Ragnarök-teema, jumalten kaikkoaminen ja paluu ja siitä tota... Sitten se viittaa tähän niin tietyllä tavalla Borgesin ratkaisuun, jossa jumalat juuri palaavat, jumalat palaavat mykkinä, koska ne ovat olleet niin kauan eläimiä. Ja sitten tämmöinen, oikeastaan tämä karnevalistinen teema, mikä sulla on tässä lopussa, joka on tämä niin kuin, ikään kuin lentoasema idea loppuun, niin tähän tuodaan tietyllä tavalla kaikki tämä tietysti elävän ja eläimien ja kaiken roolien uudelleen sekoittaminen ja se tietyllä tavalla... Tämä on jännä, tässä yhtyy tietyllä tavalla Bob Dylan ja Giorgi Agamben niin kuin tässä, koska se on niin kuin Dylanin tästä Eden sanojen hahmot, okay, jotka tietyllä tavalla karnevaalisesti tässä niin kuin, uusien niin kuin tietyllä tavalla voitaisiin sanoa uusien elämänhahmojen niin kuin, tulossa. Musta motoristi Madonna, mustalaiskuningas ja pehmukun kääpiö ja niin edespäin. Niin siellähän on siis tällainen taidelukiolaisten nuorten performanssi ja interventio, joka yhtä aikaa voi ajatella, että siellä on myös tällainen niin kuin pakkopalautusta vastustava mielenosoitus ja sitten siellä on tällainen kaikki niin kuin sukupuoliroolit ihmisen ja eläimen niin kuin sekoittava fiesta performanssi, jossa pyritään jonkinlaiseen niin kuin vallankumoukseen, ehkä lunastukseen myöskin. Tämä Dylan tuli siellä ei ole jotenkin semmoisena, että se viittaa tuohon jokapäiväiseen elämäämme. Sillä taivahan sanoo hänen tyttärelleen, että tytär kysyy, että miksi me lauletaan näitä vanhoja lauluja tämän vallankumouksen keskellä. Ja se taivahan, että ei ole vielä, että uusia lauluja ei ole vielä keksitty, että ne pitää tehdä, että niitä ei voi, että meidän pitää laulaa niitä vanhoja lauluja. Tuossa on kanssa Dylania lauletaan, kun ei ole, että niin, että mikä on niin kuin tämän, mikä on niin kuin Fridays for the Future sukupolven protestilaulut, että niitä ei ole vielä tavallaan tullut, että on pakko laulaa vielä Dylanin sanalla, kun ja mä yritin itse asiassa saada siihen mun poikani kääntämään ja kirjoittamaan täysin uudet sanat, että mä mietin, että kuka olisi sellainen niin kuin sanottaja, joka tulisi tekemään siihen uudet sanat, mutta sitä ei sitten, ei päästy niihin nekään sanat, sieltä olisi voinut löytää, niin sitten se vielä jää, että se on sitten näitä vanhoja äijien sanojen sekoituksia niin. Vielä, että Agambenin, tai se on, siellähän tulee sinne sitten kallionlukiolaisten kollaasi siellä lopussa, kuitenkin jossa, sitten niin kuin eniten kuitenkin tähän äitiin ja sitten on tuonut takaisin sen niin kuin nuoruutensa, josta tulee sitten sen äidin nuoruuden nämä Bob Dylan protestilla olleet ja muut sinne takaisin näiden tämän uuden sukupolven tai nuorten, johon kuitenkin tietyllä tavalla tässä asetetaan tämä toivo. Ja sitten tässä tosiaan on taas tämä niin kuin äidin ja tyttären tai äidin ja tyttäretten tarina on tänne niin kuin varsinaisena niin kuin kehyskertomuksena, joka on tämä niin kuin iso uhraustarina, joka taas tietyllä tavalla, joka tietyllä tavalla on sit myyttinen tarina niin kuin ikään kuin jumalten vihasta, mutta sitten joka niin kuin tietyllä tavalla ainakin tässä alussa se sidottaa hyvin vahvasti niin kuin ilmastonmuutokseen, koska ymmärtää, että sitten tulivat ajat, jolloin kuivuus tuli ja muu, ja sitten tältä pelastauduksen, mitä meidän on uhrattava. Ja sitten tietyllä tavalla se uhreista, jota ei kuitenkaan uhrata, nehän uhraat nämä niin kuin ikään kuin just kahdentuvat tai savikahdentuvat, jälleen sellainen niin kuin mytologinen teema, niin sen jälkeen tietyllä tavalla loppuu tähän juuri näiden ikään kuin pyhien ja juhraamattomien ihmisten uuteen yhteisöön. Mä ajattelin, että mä luin sen vastarina. Joo, kyllä. Ja ideana, joka tietyllä tavalla se, joka niin kuin ikään kuin asettaa taas sitten kehykset tälle. Joo, ja siinä sekoitetaan ihan todella niin kuin kirjailijan vapaudella monta erilaista myyttistä kertomusta. Siellä on tämä Versacrumin kevätuhrin yhden sukupolven maastapaon karkotuksen teema liittyy näihin homosaker-aiheisiin. Ja sitten faliskien, etruskien tarinoihin, joita tuolla Mazzanon romaanon ympäristössä nämä maskikaivaukset tulee. Niin kuin naamio-uhrit tulee itse asiassa sieltä, se on paikka, jossa aika monet suomalaiset on ollut residenssissä 60 kilometriä Rooman ulkopuolella ja olin siellä paljon kirjoittamassa ja tutkin niitä kerroksia.
kerroksia, mutta yhdistin sitten aika niin kuin anarkistisestikin osin niitä myyttejä tämän kertomuksen perustaksi tai jollain tavalla heijastuspinnaksi, mutta myöskin semmoiseksi uuden kielen ja sen ihmiseläimyyden purkautumisen kuvaksi sinne. Mutta toki siellä, että se kytkeytyy niin kuin aika vahvasti myös kommenttina tähän aikaan, että nämä pyhät papit siellä, jotka päättävät uhrata tämän yhden niin kuin vuosikerran nuoria, jotta niin kuin nälänhädästä ja kuivuudesta selvitään Jumalille, niin he kyllä käyttävät aika, tai heidän repliikkinsä tulevat suoraan meidän edellisen hallituksen erilaisista tiedonannoista siitä, että kenen on uhrauduttava ja minkäkin asian edessä. Se sillä tavalla on myös jollainen niin kuin poliittinen kommentti tähän aikaan ja tälle nuoren sukupolven asemaan liittyen. On, mutta tämä on tietyllä tavalla, siis tämä on niin kuin valtavan rikas tällä tavalla, ja nämä teemat on niin sekoitettu tänne, että se kestää kyllä vähän aikaa, kun mäkin lähdin tätä eka lukemaan, niin se on uudestaan niin käymään läpi, kun mä niin kuin mietin, että nyt mä alkaa, että aha, tätä niin kuin rakenteen tai muun, että siinä mielessä mä tarkoitan, että tämä on ikään kuin enemmän niin kuin uudelleen kelattava kirje kuin esimerkiksi tämä, jota lukee siltä vaan soljuvasti eteenpäin jatkuvasti, mutta tämä on vähän semmoinen, että tähän pitää aina välillä niin kuin oikeastaan vähän palata, tämä teema ja tuotiin itse asiassa tosi monta teemaa. Ja kyllä mä jotenkin ajattelin, että se romaani on mulle semmoinen, niin kuin, se on enemmän semmoinen niin kuin tilallinen konstruktio tai sinfoninen konstruktio, että se mahdollistaa monet limittäiset teemat ja niiden erilaiset niin kuin kuljetukset ja erilaiset vaihtelevat muodot, että sekin on osa sitä niin kuin, romaanin muodollista kysymystä. Myös. Ja toki sitten niitä kertoja, kertomisen ratkaisuja, kertoja, ääniä, että kyllähän se sitten kutoutuu tuo myyttinenkin tarina, että kaikki jollain tavalla siellä solmiutuu aika lailla yhteen, että niille löytyy niin kuin... On siis mun mielestä tämä niin kuin tietyllä tavalla, vaikka tämä lähtee tietyllä hajottamaan, niin tässä on ihan niin kuin hyvin vahva rakenne, siis, ja tuossa sitten kaikki niin kuin tulee lopulla kuitenkin niin kuin sidotuksi tietyllä tavalla yhteen, vaikka ne lähtee niin kuin juoksemaan sinne tänne, niin on syyliä ikään kuin sen kokonaiskertomuksen. Se jotenkin liittyy siihen, että kenen on mahdollista lopulta tulla oman kertomuksensa, kokemuksensa kertojaksi, ja että se kielen lunastaminen on siellä kuitenkin, vaikka muuten tätä ei voisi kertoa, ja kyllä ne mahdollisuudet tavallaan on siellä, että ne hetket. Ja se sama oli mulla tosi jokapäiväisessä elämässämme, että siinä on niin kuin, tavallaan, näen, että se on tämän Aljan kertomus kokonaisuudessaan, tyttö, jolta tavallaan äiti on vienyt äänen, hän on omaksunut monta uutta ääntä, hän on omaksunut niin kuin, uuden kommunistisen ihmisen fasistisenkin diskurssin ja käynyt monta muodonmuutosta, mutta kaikki on ollut niin kuin pakollisia niin kuin hän, ja tietty anteeksianto on koettava ennen kuin hän voi kertoa, että hän voi lunastaa sen oman kertojuutensa, ja tässä edelleen jotenkin ne teemat on jokaisen henkilön kohdalla, että se kertojuus ja äänen niin kuin ottaminen on kuitenkin lopulta se keskeisin ja tärkein asia, mistä se romaani saa sitten sen motivoista romaanin kompositiota ihan loppupelissä. Onko meillä yleisöllä yhtään kysymystä, jota haluaisit kysyä, että onko siellä tullut mitään, millä voi kysyä myöskin sitten chatissa, jos haluaa osallistua. Mutta ei nyt ole tullut sellaisia kysymyksiä, voidaan varmaan vähitellen ikään kuin alkaa vetää käsi tätä loppuun päin. Mennään vaikka, sanoin ikään kuin, että tässä on niin paljon, että tästä voisi tietysti jutella koko illan ja päällekkäisiä teemoja, mutta pitäisi mennä aina niin kuin, no ei voi sanoa muuta kuin, että lukekaa tämä kirja. Mä itse asiassa, tämä oli mulle hieno kokemus ja yllätys, tai yllätys sen takia, että tässä tuli niin paljon semmoisia niin kuin teemoja linkitty, josta muuta ainakin lähti ajatus taas uudestaan juoksemaan ja kehittelemään ikään kuin, ai tässäkö, tämä kyselytyn parhaillaan tietyllä tavalla kirjailua, tietyn kuvittelukyvyn ja sitten, joka lähtee menemään ja tietyllä tavalla värittämään myöskin tiettyjä teoreettisia
oikeastaan poliittisiakin teemoja, jotka sä niin tuot tässä tietyllä tavalla kokonaiskertomuksella. Onko sulla, Riikka, jotain semmoista, mitä sä itse haluaisit vielä sanoa? Mä ehkä sen, että kyllä toi, uskon, että tämä kirja ei vanhene, vaikka se niin kuin tavallaan se on ikään kuin tiettyyn nyt hetkisyyteen kirjoitettu, mutta sitten ne teemat on asioita, ne kysymykset on sellaisia, jotka on meidän kanssa aina. Mä toivon, että kirjalla on kuitenkin jotenkin pitkä kantama ja pitkä kaari. Se ei yhteen vuoteen vaikkapa tyhjene, vaan sitä voi lukea vielä vaikka 10 vuoden päästä. Niin. Tämä ei ole vain ajankohtainen kirja. Nimenomaan, siinä on tietty ajankohtaisuus, mutta siis se on ajankohtainen. Nykyisyys on siinä jotakin laajempaa. Niin, ajanmukainen tietyllä tavalla, epäajanmukaisella tavalla. Niin, eli varmasti niin sanotusti klassikon aineet. Toivotaan niin. Mutta niin, me ollaan yleensä sanottu, että viimeisen sanan saa kirjailija, jos olet tosiaan, mutta sano vielä katsojille jotain ja kameraan ja sitten Niin, mä ehkä mieluummin annan mun lue vielä yksi ote, teet on hyvä idea. Katkelman. Toivottavasti tämä ei nyt nämä on kuitenkin aika pitkiä nämä kaikki katkelmat. Mä hetken luen, katsotaan mihin kohtaan. Sanokaa mulle sitten, kun mä lopetan. Ei, lue rauhassa. Ja. Parannan sinut. Teen kaiken hyväksi. Hoivaan sinua, kunnes voimistut. Annan kaiken voimani sinulle. Olen vajaa ilman sinua. Olet uhanalainen, harvinainen kasvi. Haluan tietää sinusta kaiken. Avaa sydämesi. Haluan tehdä vain hyviä asioita. Haluan hyvää. Olen väsynyt kaikkeen kärsimykseen. En halua enempää kuolemaa. En halua enempää kipua. Haluan, että olet onnellinen. Haluan olla onnellinen. Haluan elää ja olla vapaa. Haluan täyttää maailman ilolla ja naurulla, joka ei tiedä mitään ja joka ylittää rajat. Oi onnea, oi naurua. Oi naurua, joka vetäytyy tulevaisuudesta ja soi tässä ja nyt. Haluan leikkiä. Haluan olla lapsi. Haluan olla aikuinen. Haluan sinua. Haluan poistaa maailmasta kaiken kärsimyksen. Kaikki, joita rakastan, kuolevat käsiini, mutta et sinä. Sinä saat minut puhumaan, sinä saat minusta esiin kaiken hyvän. Haluan sinut. Olet ihmeellinen olento, kaunis kuin vallireutta, arvoituksia täynnä. Älä pelkää, tyynnytän tarinasi, rauhoitan vapisevan sydämesi, vien pois pelkosi, tyynnytän sinut. Laulan sinut uneen, laulan kunnes paranet, oi rakkaus, oi kaikkeus. Täytän sinut ruoalla, täytän sinut hellyydellä, täytän sinut elämällä. Haluan tietää sinusta kaiken. Osaatko puhua kuolleiden kielellä? Puhuvatko kuolleet sinulle? Mitä ne puhuvat? Oletko joutunut tappamaan elävän olennon? Oletko tappanut paljain käsin ihmisiä, lintuja, karitsoita, meren eläviä? Oletko uinut meren ylitse? Onko sinulla morsian, rakastettu? Kuka tulee yöllä uniisi? Kuka rakastaa sinua unissasi? Kenen kanssa lennät unissa öisin? Kenen veet katsomaan tähtiä? Kenelle kerrot tähtien nimet? Kenen suuta suutelet? Missä maailma alkaa? Missä on auringon alkuperä? Missä sanat saavat alkunsa? Missä kieli syntyy? Olet ihmeellinen. Olet arvokas. Tiedät kaikki vastaukset. Minä en tiedä mitään, mutta minulla on muita voimia. Teen kaiken hyväksi. Kaikki muuttuu hyväksi. Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin nyt. Kaikki muuttuu hyväksi nyt. Kiitos, Riikka. Kiitos. Tosi paljon ja kiitos myöskin Jarkko striimaajallemme ja kiitos yleisölle ja kiitos katsojille ja seuratkaa Hietsun kanavaa edelleen. Viikon päästä Hietsun Akatemian vieraana on sitten taiteellisen tutkimuksen piiristä myöskin, eli taiteellisen tutkimuksen professori Esa Kirkkopelto keskustelmassa kirjastaan Logomimesis. Ja jos et tiedä mitä Logomimesis tarkoittaa, niin katso ensi torstaina, ehkä se saadaan selvitettyä. Ja Esahan on mun väitöskirjanohjaaja. Ai joo. No niin, tähän terveisiä Esalle. Näkemiin.